Eli pikapalopostin selvitys. Kahvasta auki. Sisällä on venttiili, mikä avataan. Letkun päästä kiinni ja vedetään kohteeseen. Kohteessa suunnataan liekin juureen. Avataan hana. Saa toimia. Eli avataan venttiili. Liekin juureen. Hyvä. Noin, sammutuspeitteellä sammuttaminen. Noin. Suojataan kädet. Lähestytään kohdetta rauhallisesti ja asetetaan peitto palavan. Eikä lähdetä nostaa ja kurkkiin, vaan jätetään peite siihen. Eli jos kotona on sammutin, kannattaa tutustua jo aikaisemmin niihin ohjeisiin, kuinka se toimii ja katsoa, kuinka ne lähtee ne sokat sieltä. Tässä tapauksessa kaulalta tai alemmasta kahvasta kiinni, vedetään sokka pois, mustasta kahvasta kantoon, letkun päästä kiinni, punaisesta lähtee tulee sammutusaine. Suunnataan liekki juureen ja kun liekki on sammunut, voi lopettaa. Meille jää sammutusainetta vielä reserviin, jos syttyy uudestaan. Meillä on sammutusainetta jäljellä. Saa sammuttaa. Noin, sokka pois. Mustasta kantoon, letkun päästä kiinni. Lähestytään kohdetta ja lakasemalla lakastetaan liekin juureen. Hyvä. Ja tosiaan kun liekki on sammunut, meille jää reserviä jäljelle. Jos syttyy uudestaan, meillä on sammutusainetta jäljellä.